Että hyvä. Kiitos. Ei kestä. Olkaa hyvä. Kiitos. Ei kestä. Ei kestä. Saanko kysyä jotakin? Saanko kysyä jotakin? Jotakin. Ole hyvä. Voi anteeksi. Voi anteeksi. Voi anteeksi. Ei se mitään. One letter can make a real difference. Päivä. Päivä. Päivää. Päivää. Hauska ilta. Hauska ilta. Hauskaa iltaa. Hauskaa iltaa. Hauska viikonloppu. Hauska viikonloppu. Hauskaa viikonloppua. Hyvää syntymäpäivää. Voi kiitos. Hyvää syntymäpäivää. Voi kiitos. Happy birthday song. Paljon onnea vaan, paljon onnea vaan, paljon onnea Kirsi, paljon onnea vaan. Happy birthday song. Paljon onnea vaan, paljon onnea vaan, paljon onnea Kirsi, paljon onnea vaan. Kappale 2. Minioin when aamu morning aamulla in the morning hyvää huomenta päivä day päivällä in the daytime hyvää päivää ilta evening illalla in the evening hyvää iltaa your night yulla at night hyvää yuota maanantaina Monday on Monday days of the week no ending Tammikuussa. January in January. Month. Saa. And saa. Ending. Viikko. Ensi viikolla. Next week. La. Ending. Hei, minä olen Mirja. Hauska tavata. Hei, minä olen Mirja. Hauska tavata. Hei, minä olen Mary. Tässä on Anu. Hei, minä olen Peter. Hei, minä olen Mary. Tässä on Anu. Hei, I'm Mary. This is Anu. Hei, minä olen Peter. Ystäväni John. Hei, hauska tavata. Minä olen Minna. Tässä on ystäväni John. Hei, hauska tavata. Minä olen Minna. Saanko esitellä? Professori Smith, tohtori Salonen. Hauska tavata. Saanko esitellä? Professori Smith, tohtori Salonen. Salonen. Hauska tavata. On introduction.
Introduction. You can say hen, on, he, she's, tämä, on, this is, or more usually, tässä on, this is, here is. A more formal way of introduction, someone is to start with the phrase, saanko esitellä, may I introduce? In everyday Finnish, it is very uncommon to introduce a person by using words such as rouva, Mr., herra, Mr., or neiti, Miss. Instead, we tend to use either the person's professional title and last name. Tässä on professori Smith, full name tässä on Sean Smith, or just their first name, tässä on Sean. Kuka tuo mies on? Hän on professori Smith. Kuka tuo mies on? Who is that man? Kuka tuo mies on? Hän on professori Smith. He is Professor Smith. Kuka tuo nainen on? Kuka tuo nainen on? Who is that woman? Hän on hyvä ystäväni Leena. Hän on hyvä ystäväni Leena. She's my good friend Leena. No hei, kuka sinä olet? Minä olen Viljami. Minä olen Salme. Kuinka vanha sinä olet? Viisi vuotta. Kuinka vanha sinä olet? Liian vanha. No hei, kuka sinä olet? Well, hello, how are you? Who are you? Minä olen Viljami. Minä olen Salme. Kuinka vanha sinä olet? How old are you? Viisi vuotta. Five years old. Kuinka vanha sinä olet? How old are you? Liian vanha. Too old. Kukas tämä tässä on? Se on meidän kissa. Sen nimi on Santtu. Oi, nätti kissa. Kis, kis, kis. Kukas tämä tässä on? Se on meidän kissa. Sen nimi on Santtu. Oi, nätti kissa. Kis, kis, kis. Olen Merja Vaara. Hän on Mary Clark. Minä olen Barry West. Hauska tavata. Tavata. To meet. E esitellä. To introduce. Tama, this. Tässä, here, in here. Tuo, that. Tuossa, there, in there. Hyvä, good. Liian vanha, too old. Ystävä, friend. Tohtori, doctor. Professori, professor. Kuka, who? Mies, man. Nainen, woman, lady. Kuinka vanha? How old? Nätti, pretty. Kuka, who? Minä, I, sinä, you, hän, he, she. Me, we,
There. You. He. They. Sina. The informal you is used a lot nowadays, especially by young people, even when addressing a person we don't know at all. Te is used for the plural you and the formal singular you. Se, it, ane, they are used as personal pronouns in a spoken language and dialects in many parts of Finland. In a standard Finnish, these pronouns are used only to indicate things, objects, and animals. Minä olen, I am. Sinä olet, you are. Hän on, he, his. Me olemme, we are. Te olette, you are. He ovat, they are. Apart from third person singular, the personal endings are the same for all verbs. Because the person is clear from the endings of the verb, the personal pronouns for the first and the second persons, minä, sinä, me, te, are not always necessary, but the pronouns hän, he, are used. Are used. Minä olen, olen. Minä, sinä olet, olet. Me olemme, olemme. Te olette, olette. Olen Merja Baara. Hän on Mary Clark. Minä olet Barry West. Hauska tavata. When a question starts with a question word, the verb usually comes last. Kuka sinä olet? Kuka sinä olet? Perhe, family, vaimo, wife, mies, husband, man, lapsi, child, poika, boy, son, tytär, daughter, tyttö, girl, daughter, äiti, äiti, mother, isä, isä, sisko, sister, father, isä, veli, brother, my family, minun perhe, minun vaimo, minun mies, minun lapsi, minun poika, minun tytär, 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 minun tuto, minun äiti, minun isä, minun sisko, minun veli, perhe, family, suku, extended family, ystävä, friend, tytöystävä, poikaustava, kaveri, friend, tuo kaveri, workmate, kollega, colleague, sihteeri, secretary, lääkäri, medical doctor, tarjoilija, kauppias, myyjä, johtaja, lakimies, lawyer. Olen Kaisa, olen opiskelija, student. Minä olen Sirpa. Olen opettaja, teacher, opettaja. Olen tuossa yliopistossa. I work at the university. Opiskelija, opettaja, olla tuossa
to work, to be working, to be at work. Koulu. School. Ravintola. Restaurant. Yliopisto. University. Toimisto. Office. Kauppa. Shop. Orkesteri. Orkesteri. Orkestra. Sairaala. Sairaala. Hospital.